Niin. Niin. Niinpä. Niin. Niin. No joo, mä tiedän. Ei niin mä tiedän, mut sen takia mä just, kun mä haluun. Kyllä. Niin. Niin. Mä sanon sen. Puhuttiin kauhean pitkiä juttuja, että pitäisikö mä Suomeen vai mitä mä teen ja mitä mä teen Antonion kanssa ja sillä. Niin. Mut kun mä sanoin, mä kerroin isille että kun Antonio on pyytänyt mua sinne Peruun sen mukaan. Se on tietysti, se haluaisi, niin kuin, että sen koko perhe ja kaikki tutustuisi ja sen isoveli, joka on tässä nyt, mä just otan katselen niitä, kun on täällä noiden sormusten herra. Niin ne on niin kuin kaikki jo periaatteessa ilmoittanut kaikille sinne, että mä oon tulossa. Mutta mä oon sanonut, että niin kuin mun täytyy ekaksi katsoa ne mun opiskelut ja ne mun opiskeluajat ja sit vasta päättää, että en nyt niin kuin lähde mihinkään Peruun. Niin kuin. Ei mulla ole rahaa, totta kai ne veronpalautukset tulee, mutta pistää sitten se raha niin kuin siihen, että. Niin.